Tervetuloa mukaan tämänkertaiseen jaksoon. Aiheena on tänään ensiapuvalmius retkellä. Tulemme käymään läpi, mitä retkellä tulette tarvitsemaan ensiapuvälineitä ja käymme läpi yleisimpiä tapaturmia. Retkelle lähtiessä pitää ottaa huomioon myös retken kohde. Ollaanko täällä Ounasvaaralla käymässä täällä Mount Everestillä? No niin, olemme täällä tohtori Battonin kanssa tulleet käymään läpi ensipulaakun sisällön ja sen pakkaamiseen. Eli ensimmäisenä pistetään pohjalle suojapeite. Eli tämä pitää hypotermian uhratessa potilaan lämpimänä, suojaa kosteudelta ja tuulelta. Todella tärkeää olla mukana. Sitten meiltä löytyy täällä kolmioliina, mikä on hyvin, jos tulee murtumia käsiin ynnä muuta, niin laittaa käsipakettiin siinä. Ja nämä totta kai kannattaa pakata vesi tiiviisti, ettei kosteus pääse sinne. Ja meiltä löytyy myös sitten ensisidettä ja teippiä, jolla se saadaan pysymään kiinni. Ja sinne matkaan. Ja haavatyynyt löytyy totta kai tuohon ensisiteen mukaan, että nämä tulee sitten haavaa vasten siellä. Ja totta kai retkeläinen tarvii laastareita, haavaaminen tulee aina retkellä. Ja sinne vielä. Ja sitten on myös haavapyyhkeet tärkeää olla mukana. Eli nämä puristavat haavat. Ja tarvittaessa, jos on vaikea saada nuotiota syttymään, niin nämä on täyttä alkoholia, joten ne auttavat myös nuotio sytyttäessä tarvittaessa. Näin tohtori Patton vielä pakkaa noin hienosti sen tonne ja laittaa repun päällimmäiseen taskuun, että se on helppo sitten sieltä nopsaa tarvittaessa ottaa. Yleisin tapaturma retkellä on nilkan nyrjähdys. Kuten juuri näimme, ystävämme James näytti hyvää esimerkkiä, miten luonnossa ei kuulu liikkua. Nilkan nyrjähdykseen on 3K:n hoitokeino, eli kylmä, koho ja kompressio. Ystäväni Mike näyttää, miten tämä homma hoidetaan. Kylmäpussina meillä on nyt käytössä luonnon materiaaleja. Otettuja jääpaloja. Kompression osalta käytetään puolustusvoimilta lipastettua ensisidettä. Ja nyt reppu voidaan asettaa tänne potilaan ja selän alle, on mukavampi maata selkä vasten kylmää. Vahingoittunut raaja nostetaan kohoasentoon. Siihen laitetaan kylmä pakkaus ja pidetään vähintään 20 minuuttia paikallaan. Sen jälkeen potilas voi itse auttaa pitää kylmäpakettia paikallaan ja laitetaan tukiside nilkan ympärille. Toiseksi yleisimmät tapaturmat sattuvat sitten leiripaikalla. Leiripaikalle tultaessa ruvetaan tekemään polttopuita, kuten ystävämme Sari James on nyt pipo silmillään ruvennut polttopuuta hakkaamaan kirveellä, niin on osunut itseään kämmen selkään. Ystäväni Mike tulee taas näyttämään, miten tässä tilanteessa toimitaan. Sama jätkä. Uhria tai potilasta on syytä rauhoitella taas ensin, koska jos kirves osuu oikeaan paikkaan, sitä voi tulla paljonkin verta. Eli pyritään olemaan rauhallisena. Nyt James on lyönyt itseään kirveellä kämmen selkään. Laitetaan ensin
tyyny haamon päälle, joka imee sitä verta. Sen jälkeen laitetaan pari kierrosta sidettä. Pitää sen paikallaan. Sen jälkeen voidaan asettaa painesideen tärkein osa. Eli se osa, mikä sitä haavaa painaa. Nyt käytän tässä Jamesin omaa hanskaa. Ja tämähän voi olla mikä tahansa objekti. Tämän jälkeen voimme taas ruveta sitten potilasta rauhoittain lähteä viemään häntä lähimpään terveyskeskukseen. Jos ei verenvuoro pääse tyrehtymään, koitetaan paikata uudestaan, jolla koitetaan jälleen rauhoitella vaan potilasta ja lähteä kuljettamaan häntä. Kerrotaanpa hieman vielä. Eli retkelle lähdessä muistellaan kohdetta, mihin ollaan menossa, että ollaanko menossa Ounasvaaralle porojahtiin vai Havaijille puumajahtiin. Myös retken tarkoitus pitää ottaa huomioon juuri, että ollaanko niitä poroja menossa metsästämään vai puumia. Myös ajankohta tulee ottaa huomioon, että Ounasvaaralla siellä talvivarustuksessa vai Havaijilla sotsessa. Myös ajan kesto, että muistetaan ottaa tarpeeksi vaatetta ja vaihtovaatetta mukaan. Ja nämä yhdessä on, että muistaa sitten varautua. Muista siis varautua.